Moikkuli vaan kaikille. Täällä olisi taas homojanne eli Uto Taivaalla. Tervetuloa tänne minun kanavalle, jossa tuun homoilemaan ja jonneilemaan aivan mielin määrin. Tänään minä ajattelin jauhaa teille suuresta rakkaudestani, eli Paradiisista, joka on Evil Mojon tekemä first person shooter. Ota siis ES hyvin käteen ja nautiskele, sillä nyt on todellakin meikäläisen lempiaihe kyseessä. Ja tosiaan, tästä videosta on tulossa sellainen lähinnä perustietoa sisältävä video, jossa minä kerron, että mikä ihme on Paladins. Ja tosiaan, Paladins Champions of the Realm on Evil Mojo Gamesin tekemä ensimmäisen persoonan ammuntapeli, joka perustuu 4 hahmoluokkaan ja 5 hengen joukkueisiin. Pelissä on tällä hetkellä pelattavana 47 hahmoa, joista uusin on Jakorath, sellainen aivan hirvittävä jättimato. Aivan lähiaikoina, noin viikon päästä, julkaistaan seuraava uusi hahmo nimeltään Octavia, joka on pelin 48. pelihahmo eli Champion. Peli on tosiaan julkaistu Windowsille, OS X:lle, Linuxille, PlayStation 4:lle, Xbox Onelle ja Nintendo Switchille, ja sen saa hankittua Epic Gamesista, Steamista kuin myös konsolien omista pelikaupoista. Paladins on free to play, mutta siinä on oikealla rahalla ostettavaa valuuttaa, kristalleja, joilla on mahdollista ostaa kosmetiikkaa ja hahmoja. Paladinsin suljettu beta-testaus alkoi marraskuussa 2015 ja avoin beta syyskuussa 2016. Peli julkaistiin sitten oikein kunnolla toukokuussa 2018. Paladinsissa on 3 erilaista pelimuotoa: Siege, Onslaught ja Team Deathmatch. Jokaisessa pelimuodossa pelataan 5 hengen joukkueessa toista joukkuetta vastaan. Siegessä joukkueet yrittävät valloittaa pisteen ja onnistuessaan lähtevät kuljettamaan kärryä kohti vihollisen spawnia. Jokaisesta valloituksesta, onnistuneesta hyökkäyksestä tai puolustuksesta joukkue saa pisteet, ja 4 pistettä saanut joukkue voittaa. Siegessä peliä ei voi voittaa puolustamalla. Onslaughtissa valloitetaan kartan keskellä olevaa kiinteää pistettä. Pisteitä saa sekä tapoista, mutta myös siitä, että joukkueen jäsenistä vähintään 1 on pisteellä ilman, että vihollisjoukkueen jäsen on siinä samalla alueella. Ensimmäisenä 400 pistettä saanut joukkue voittaa. Tästä Onslaughtista on myös King of the Hill-versio, jossa valloitettava piste vaihtaa paikkaa, mutta muutoin on ihan sama pistejärjestelmä. Team Deathmatchissa eli TDM:ssä joukkueet yrittävät tappaa toisiaan. Jokaisesta taposta saa pisteen ja ensimmäisenä 40 pistettä saanut joukkue voittaa. Jokaista pelimuotoa voidaan pelata niin oikeita ihmisiä kuin myös tekoälyä vastaan. Tekoälypeleissä eli training-peleissä vihollisjoukkue on kokonaan tekoälypelaajia, mutta omassa joukkueessa voi olla sekaisin ihmisiä ja tekoälypelaajia. Lisäksi Paladinsissa on kilpailun ranked-muoto, jossa pelataan pelkästään Siege. Ja tosiaan, Paladinsia voi pelata ilmaiseksi, mutta sen sisällä voi ostaa oikealla rahalla esimerkiksi pelin kristallivaluuttaa tai erilaisia kosmetiikkapaketteja. Ja Paladinsissa on oikeastaan 3 valuuttaa. On oikealla rahalla ostettavia kristalleja, pelaamalla tienattavaa kultaa sekä päivittäisillä tehtävillä saatavia bounty-kalloja. Kristallilla ja kullalla voi ostaa hahmoja sekä kosmetiikkaa, ja sitten puolestaan kalloilla voi ostaa bounty-skinejä. Pelin championit jakautuvat 4 rooliin: supportteihin, frontlineihin, flankkeihin ja damageihin. Supporttien tehtävä on tukea joukkueen jäseniä esimerkiksi parantamalla heitä, mutta myös monin muin keinoin. Esimerkiksi supportit voivat auttaa joukkojen hallinnassa, josta esimerkkinä on Jenos, joka voi pitää vihollispelaajaa paikoillaan. Frontlineet ovat etulinjassa ja niiden tehtävä on olla mahdollisimman paljon pisteellä. Lisäksi suurimmalla osalla frontlineista on kilpe, joilla he voivat suojata muita. Esimerkiksi Khan on tällainen kilvellinen hahmo, jonka tehtävä on olla oman tiimin supportin ja damagen suojana pisteellä ja sen lähettyvillä. Flankit ovat nopeita hahmoja, joiden tehtävä on häiriköidä vihollisjoukkuetta ja täten eliminoida vaaralliset pelaajat. Flankit voivat myös suojata supportteja ja he pystyvät tekemään äkillisiä täsmäiskuja. Esimerkiksi Sky voi muuttua näkymättömäksi ja siten iskeä vihollisen selkään. Damaget tekevät vahinkoa ja niiden tehtävä on eliminoida vihollisia ja täten varmistaa frontlinelle mahdollisuus pysyä pisteellä. Damaget tekevät supportien kanssa joukkojen hallintaa, sillä esimerkiksi Bomb King voi omalla heittopommillaan heittää vihollisia kauemmas vaikkapa pisteeltä. Jokaisella hahmolla on hieman erilainen pelityyli ja erilaiset taidot, joita voi muokata varsin runsaasti omaan pelityyliin sopivammaksi. Paladinsin erikoisuus on se, että jokaiselle hahmolle on olemassa 3 talenttia, jotka muokkaavat hieman hahmon kykyjä ja ominaisuuksia.
talenttien lisäksi on loadoutit, eli pakat, jotka koostuvat 5 kortista, joilla sitten muokataan hahmon ominaisuuksia näiden talenttien kanssa. Jokaisessa pelissä, eli matsissa, on myös kauppa, josta voi ostaa kyseiseen matsiin ominaisuuksia hieman parantavia itemejä krediiteillä, joita saa kyseisen matsin aikana menestyksen mukaan. Ja nämä itemit ja krediitit nollautuvat matsin päättyessä. Pelaamisen aloittaminen ei sinällään ole minun mielestä vaikeaa, mutta alussa uudelle pelaajalle voi olla vaikea hahmottaa sitä pelin kulkua. Paladins on luonteeltaan sellainen erittäin nopeatempoinen ja edellyttää pelaajilta jatkuvaa reagointia ja liikkumista, ja tilanteet voivat muuttua nopeastikin. Peli sisältää sellaisen vapaaehtoisen tutoriaalin, jossa tutustutaan pelin perusasioihin, kuten näppäimiin. Aloittaessa pelaamista pelaajalla on käytössä vain pieni osa pelin championeista, ja hänen täytyy ostaa loput hahmot joko kristalleilla tai sitten pelattaessa ansattavalla kullalla. Ja sitten lisäksi viikoittain on ilmaisena aina 4 hahmoa, ja nämä 4 ilmaispelattavaa hahmoa vaihtelee joka viikko. Minun mielestä peliyhteisö ottaa uudet pelaajat pääsääntöisesti ihan hyvin vastaan ja on valmis auttamaan, mikäli kysymyksiä ilmenee. Ja pakkoihin ja championeihin löytyy tietoa eri puolilta nettiä. Esimerkiksi Redditistä ja paladins.guru-sivustolta löytyy runsaasti tutoriaalia hahmoihin ja heidän eri pelityyleihinsä. Lisäksi championeja ja niillä pelaamista voi harjoitella joko training rangella, eli sellaisella harjoittelualueella, tai sitten tekoälyä käyttävissä training-peleissä. Paladins on tosiaan online moninpeli, jossa on sekä teksti- ja äänichat. Ja yleisesti ottaen ainakin oman kokemukseen mukaan ihmiset käyttää näitä chatteja varsin harvaan. Ja erityisesti äänichat on sellainen, että siellä ei paljon ihmisiä ole keskustelemassa. Ja koska tämä on niin kuin moninpeli, on aina olemassa riski siitä, että joku alkaa häiriköimään. Itse tälleen niin kuin sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöihin kuuluvana mä oon ainakin tosi vähän kokenut itteeni tai muihin tai eri ihmisryhmiin kohdistuvaa vihaa, mutta toisenaan tulee vastaan tosi turhautunutta ja toksistakin porukkaa. Ja pelitunteja mulla on tällä hetkellä noin 750, ja häiriköintiä ja tällaista toksisuutta mä oon kokenut huomattavasti vähemmän Paladinsissa verrattuna muihin peleihin, esimerkiksi Overwatchiin tai Team Fortress 2. Ja tosiaan pelissä on satunnaisesti toksista käytöstä, mutta siihen on voinut puuttua helposti huomauttamalla asiasta ja puuttumalla siihen. Ja lisäksi pelaajia pystyy hiljentämään chateissa ja sitten heitä pystyy myös ilmiantamaan. Ja Paladinsin sen työntekijät ottaa myös hyvin paljon kantaa yhteiskunnallisiin asioihin ja puuttuvat yhteisössä tapahtuvaan häiriköintiin. Ja itse koen ainakin oloni varsin turvalliseksi yhteisössä, vaikka toki on huomioitavaa, että mä en voi puhua kaikkien ihmisten puolesta. Ja mun mielestä Paladins on peli, johon on varsin helppo päästä sisään, mutta jossa kehittyminen vaatii runsaasti harjoittelua ja taitoa, kuten aika monissa muissakin peleissä. Paladins on luonnehdittu nätiksi ja karkkimaiseksi sekoitukseksi eri FPS-pelejä, ja siinä on aika paljon samaa kuin vaikkapa Team Fortress 2 ja Overwatchissa, mutta myös paljon omaa ja uutta. Pelin kehittäjät on nostaneet Paladinsin inspiraatioksi just TF2, johon viitataan pelissä muun muassa parilla skinillä. Osa pelin hahmoista on varsin tavanomaisia ja muistuttaa paljon saman kerran muiden pelien hahmoja. Pelissä on kuitenkin myös paljon omanlaisia uniikkeja hahmoja, ja erityisesti tuoreimpiin hahmoihin on lähdetty rohkeasti hakemaan uutta näkökulmaa ja kokeilemaan uudenlaisia asioita. Ja vaikka pelissä onkin muita pelejä muistuttavia asioita, on kehittäjät kuitenkin pyrkineet toteuttamaan asioita tosi paljon omaa lisäillen ja asioita mukauttaen. Ja tosiaan, Paladinsia ei tarvitse todellakaan pelata yksin, ja esimerkiksi itse olen perustanut sellaisen Paladins-yhteisön nimeltä Paladins Suomi. Se on niin kuin vuonna 2020 perustettu Discord-yhteisö suomalaisille Paladins-pelaajille, ja sen olisi tarkoitus tuoda yhteen peliä pelaavat suomalaiset ja järjestää myös erilaista toimintaa, kuten vaikkapa peli-iltoja tai turnauksia tai miittejä tai ihan kaiken näköistä vastaavaa. Ja Paladins Suomen tosiaan löydät Discordista, mutta myös Twitteristä, ja tuolta kuvauksesta löytyy lisää tietoa ja linkit näihin Twitteriin ja Discordiin. Ja olisi tosi hirmo kiva nähdä siutkin Paladins Suomessa, jos vaan tykkäät pelata Paladinsia ja haluaisit kokeilla pelaamista porkalle ja haluaisit tutustua muihin Paladinsia pelaaviin suomalaisiin. Ja Paladins Suomessa ollaan niin kuin myös valmiita auttamaan ja tukemaan, jos tarvitsee johonkin Paladinsiin liittyvän apuun. Ja tervetuloa vaan sinne Paladins Suomeen.
Ja hei, kiitos tosi paljon, kun sinä katsoit tämän videon. Ja tosiaan, minä rakastan Palanissia ja minä rakastan puhua siitä ja rakastan miettiä Palanissiin liittyviä asioita. Ja minä aion todellakin jatkaa myös Palanissiin liittyvien videoiden tekemistä jatkossakin. Ja tämä oli tällainen perustietovideo, jotta voisitte hieman päästä perille siitä, mitä ihmettä minä höpöttelen ja minkälaisen pelin parissa minä kulutan elämääni. Jos tykkäsit tästä videosta, olisi tosi kiva, jos pistäisit peukkua ylöspäin. Ja jos minun kanavan sisältö kiinnostaa nyt noin ylipäätään, oot enemmän kuin tervetullut tilaamaan tämän minun homojonne-kanavan. Millaiset fiilikset sinulle jäi tästä videosta ja mitä mieltä oot Paladissista? Pistä toki kommenttia tulemaan, mä mielelläni keskustelisin Paladissista teidän kanssa. Mut ei nyt sen enempää, nähdään ensi jaksossa. Muistakaa jonneilla ja ostaa ees ja muistakaa myös pysyä hengissä. Se on sitten hyvää päivää ja hyvää huomenta ja morjesta!